Esine, jota usein pidämme käsissämme, on tehty vastustamaan elämäämme hajottavia voimia. Tuo esine on kirja. Kun niitä kootaan yhteen paikkaan, syntyy kirjasto. Kun tämä kirjasto pyrkii täydellisyyteen, syntyy kansalliskirjasto. Juhlimme tänään Suomen kansalliskirjaston 375 vuotta aikaa. Kirjastot antavat muodon ja merkityksen elämällemme ja kulttuurillemme. Tunnemme vaikuttavia tarinoita vankileirien kirjastoista, muun muassa Buchenwaldista, jossa Parakin vanhin huolehti 9 kirjan kirjastosta. Sotiemme aikana vankilat olivat kirjallisia korkeakouluja. Sotasyyllisille taas vietiin viikoittain kirjoja kansalliskirjastosta. Biblioteken ja forma mening ovat vår liv, vår kultur. Vi känner till gripande berättelser om bibliotek, fångledare, degar, bland annat i Buchenwald, där Barakas äldste hade hand om biblioteket som bestod av 9 böcker. Jostakin syystä kirjastojen merkitys havaitaan, kun ne ovat vaarassa kadota tai tuhoutua. Kirjastot ovat palaessaankin kauniita, totesi Sarajevon kirjaston paloa seurannut katsoja. Av någon anledning upptäcks bibliotekets betydelse först när de hotar att försvinna eller förstöras. Biblioteken är vackra även när de brinner, konstaterade någon som följde med när biblioteket Sarajevo brann upp. Kirjastomme historia sisältää maagisia hetkiä ja kohtaamisia. Tommi Aitio kirjoitti Kauppalehdessä yliopiston kirjaston merkitystä suomalaisen intelligenssien kasvattajana voi tuskin liioitella. Merkittävä joukko sivistyneistöämme ja kulttuuriporvaristamme terävintä kärkeä palveli opintojensa ohessa yliopiston kirjaston amanuensseina. Perehtyen sen mittaviin kokoelmiin, vuoden toverillisia puutteita, kirjastoa käyttäviin tutkijoihin ynnä debatoiden akateemisista kysymyksistä kollegoidensa kerran lukuisilla tupakkatauoillaan kirjaston uudisrakennuksen parvekkeella. Professori Matti Klinge muistelee astuneensa 14-vuotiaana oppikoulun 5-luokkalaisena silloiseen Helsingin yliopiston kirjastoon. Muuta nimeä Klinge ei ole hyväksynytkään. Sen pohjoiseen lukusaliin elettiin talvea 50-51. Klinge löysi Egon Friedellin kulttuurihistorian ja rohkeni tilata aineistoa kirjaston varastosta. Koululaista palveli hyvin suuri ja pelottava musta pörrötukkainen mies. Hän oli maisteri Henrik Grönroos, josta tuli sitten Klingen mentori ja suosija kirjastossa. Syksyllä 52 Klinge ja Antu Leikola kävivät koulupäivän päätteeksi lähes säännöllisesti yliopiston kirjastossa. He kutsuivat kirjastoa templiksi, jossa sanomalehtilukusali oli vesipiha ja kupolisali kaikkein pyhin. Arto Aniluoto kirjoitti Ylioppilaslehdessä. Matkalla kirjaston palvelutiskille pysähdyinkin aina ohikulkeessani hetkeksi katsomaan rakkaita kattomaalauksia. Toivon, että vanhuksenakin voisin vielä astella muina miehinä kirjaston keskisaliin ja siellä pelkästään kattoon katsomalla mustaa vivahteita nuoruudesta. Tuntea, että äiti yliopiston on ollut halki koko aikuisen elämäni turvallinen henkinen koti ja muutoin yhä kaoottisemman maailman keskellä. Ja vielä kolmas kohtaaminen. Asiakkaamme Ruth Kaila totesi muutama vuosi sitten, näinä käsittämättömän materialismin aikoina jokainen paikka, mistä vielä voi löytää viisautta ja ihmisyyttä sekä muutakin kuin oman edun tavoittelua, kultaakin kalliimpi. Nämä kohtaamiset syntyvät työstä, henkilökunnasta, lukijasta, kirjoista ja ainutkertaisista ympäristöstä. Välittämisestä ja huolehtimisesta itse asiassa ainoasta, joka jää meidän jälkeemme. Kansalliskirjastot kokovat määrätietoisesti hallituksista ja leikkauksista huolimatta kansallista julkisuusperintöä, kansallisen identiteetin ydintä, tietoa, tietoisena itsestään. Maagista myötten uusitoi kontaktimme arpeitteet Kai Junalen, Leessalna, Vökkänä, joiden uniikka miljöön. Trots regeringar och nedskärningar upprätthåller nationalbiblioteken målmedvetet den nationella publikationstraditionen som utgör kärnan av självmedvetna nationella identiteten.
seitsemän veljeksen ruumisuutarien käsikirjoitukset ovat lopullisesti hävinneet. Sibeliuksen tuotannosta on kateessa keskeisenkin teosten käsikirjoituksia. Osa niistä putkahtaa Sotheby'lle, josta yritämme niitä resurssimme mukaan hankkia. Kun kirjan keräilijä Matti Pohto saapui maataloon, pihalla roikui pieni praasu. Emäntä toivotti odotetun vieraan tervetulleeksi. Nuo vanhat ja resurssit poltettiin ja uudet ja kauniin teille säästettiin. Pohto keräsi noin 4000 painatetta, jotka hän luovutti Helsingin yliopiston kirjastolle ja suomalaisen kirjoittajan seuralle. Vielä toinen keräilijä kohtalo. Presidentti Paasikivi kirjoitti päiväkirjansa toukokuussa 1949. Maila Mikkola luonani. Maila kertoi, että Porvoossa on eräs Ellillä, joka on merkillinen mies, kirjoiten kokooja ja ystävä, Werner Söderströmin palveluksessa. Maila esitti, että hänellä annettaisiin harmonia, parasta olisi kirjastoneuvos tai joku muu. Lupasi puhua Fagerholmin kanssa. Ellillän lähes 30 000 teoksen kokoelma muistuttaa monin tavoin nykyfennikkaa. Aineistossa on pienpanatteita, laidasta laitaa, olivatpa ne keräilykohteita tai eivät. Keräilijät ja tutkijat ovat kirjastojen kiinnon lisääntyä. Mihin kansalliskirjastoja tarvitaan, kun yleisen käsityksen mukaan kaikki oleellinen on jo internetissä? Jorge Luis Borges, kansalliskirjaston johtaja, hänkin kuvasi maailmankaikkeuden kirjaksi ja esitti paratiisin kirjaston muotoiseksi. Tämä määritelmä miellyttää minua enemmän kuin, että maailmankaikkeus noudattaa siltäkin iso standardia. Borgesin määrittämä paikka ei ole internet, vaikka joku voi otaksuakin. Internetin piti tehdä meistä kaikista valistuneita nettikansalaisia tietoyhteiskuntaan. Kulttuuriperintöä on vain perin hankala kuulata, jos sitä ei ole digitoitu ja verkkoon viety. Odotan edelleen sitä hallitusta, joka asettaa kulttuuriperinnön digitoinnin etusijalle. Meillä on yli 2 miljoonan senioriväestö, jolla olisi aikaa ja harrastusta tutkia tätä aineistoa. Yhteiskunta on vastuussa kansalaisistaan myös kirjastojen muodossa. Kirjahistorioitsija Alberto Mangel korostaa, ettei yhteiskunta edes ole olemassa ilman teitä, kouluja ja kirjastoja. Jokainen suomalainen saa yleiset kirjastot käyttöönsä noin 50 euroa vuodessa. Kansalliskirjaston palvelut pullokaapin hinnalla eli 5 euroa vuodessa. Tästäkö meidän nyt pitäisi ryhtyä leikkaamaan? National Bibliotheque EN Last Resort, Sist Trygham för Böcker, Kartor, Tidningar och Judins Vemular. Juhlimme taannoin vapaakappaleiden 300-vuotista historiaa. Se on merkinnyt monen sukupolven huolenpitoa ja vaikuttaa. Siksi tulemme joka aamu läpi Iltalehtien Lööppimeren tuohon upean rakennukseen. Vuonna 1845 käyttöön otettu uusklassinen rakennus on vanha romani, jota kysyn joka aamu, miten voi palvella. Därför förbigår vi varje morgon kvällstidningarnas löpsedlar och kommer till den här fina nyklassiska byggnaden. National biblioteket som togs i bruk 1845 är min gamla fru som jag varje morgon frågar kurkan ja betjänar. Avaamme kirjaston jälleen ylpeänä ensi helmikuussa yleisölle ja te kaikki olette luonnollisesti kutsuttuja. Voi vain kertoa, että konservoinnin jälkeen on silmiä hivelevää ja talo on entistä kauneempi kohtaamistaideteos. Haluan kiittää teitä kaikkia, jotka olette monin tavoin tukeneet kansalliskirjastoa. Kansalliskirjaston Pelasta kirjakampanjassa on pelastettu satoja teoksia Agrikolasta sotajan lentolehtisiin. Turun Akatemian väitöskirjat ovat nyt digitaalisena verkossa. Hanke on toteutettu yksityisin varoin.
Hyvät kuulijat.